Onko se nyt näin, kun mä tässä suitsutin, että kukaan ei tule teitä kadulla häiritse? No aika pitkälti joo. Välillä tulee, mutta ne on lähinnä homalaisia tupakanpummaajia. Onko vitussa häiritse? Niin. Niin, ne tulee kaikille. Mut niin. Musta tuntuu, että toi, sulla on ainakin tuonne Aki vähän tavaramerkki, toi pipo, niin onko niin, että sä niinku naamioidut ottamalla pipon pois? Niin... Joo, aika pitkälti. Sä oot vähän niin kuin teräsmies, että kukaan ei tunne, kun sä vedät ilman pipoa. Niin... Joo. Öisin supersankari kuoriutuu sieltä. Markulan liivit sitten. Joo, ja mä itse asiassa joskus lainaan Akin pipoon, niin sit kun mä otan sen päähän, niin sit tulee poliisit häiritsee sen jälkeen. Smurfipipo. Mulla olisi tämmönen, ei voi sanoa kiusallinen, mutta jännittävä klippi vuosien takaa. Vuodelta 2002, silloin Aki oli Radio Mafialla aamussa vieraana, ja siellä oli Don Huone ja Kalle Ahola mukana. Kuunnellaan pikku klippi, mitä silloin tuli sanottua. Se mun piti muuten kysyä tuota... Teidän nettisivuilla lukee, että perustetaan yhtye, joka lopettaa muut suomirock-yhtyeet. Niin tuota... Niin ajatteko lopettaa nyt Don Huonot, että Don Huonot menee konkurssi. Se vähän riippuu, miten noiden keikka menee tänään. Toivottavasti siellä on tarpeeksi hyvä keikka, niin ei tahto lopettaa heitä. Mites Kalle kommentoi? No jos kaverin sukunimi on Tykki, niin pitää olla vähän varuillaan. Niin. Sieltä tuli. Ja mitä siinä sitten kävi? Niin. Ei ole Don Huono ja onko mitään muitakaan rockiyhtyeitä enää? No on niitä vähän, tämä projekti on sikäli vähän menee pieleen, että kun niitä tupsahtelee uusia koko ajan. Tämä tuhotaan plus, ne one by one. Plus nämä jo lopettaneet meinaa tulla takaisin. Tässä on niin kuin kaiken maailman kolmannet naiset rundaa taas. Vähän nyt. No mut onko tämä nyt ollut tämmöinen itseään toteuttava profetia, että semmoinen... Eikö vähän semmoista nuoren miehen uhoa tarvitakin, jos haluaa niin kuin viiden maailmassa pärjätä? Pitää olla vähän luuloja itsestä. Mä en oikein tiedä, miten toi juttu lähti, mutta me ollaan Markun kanssa kirjoitettu meidän joku semmoinen ensimmäinen tiedote tietenkin, kun eka demo äänitettiin. Ja siihen kirjoitettiin toi, että tavoitteena on lopettaa kaikki muut suomirock-yhtyeet ja eikö siinä ollut myös... Joo, ja sitten lopullinen tavoite on se Ultimate Maailmanherruus. Niin. Se ei ole vielä... Tämmöiset lähetettiin levyyhtiöihin ja ei kukaan vastannut sit meille mitään. Toisella kertaa sit oltiin vähän asiallisempia. Ajatuksena on ehkä se, että sit kun USA:n presidentti vannoo virkavalaa, niin hän sanoi siellä lopuksi, että so help me happoradio. Se on se tavoite. No miten te olette kuitenkin tosi menestynyt, vaikka te maailman herroja ehkä nyt vielä on ainoita semmoisia valtioita, niin mitä teille merkkaa menestyminen? Se on tavallaan, haaveena on kuitenkin tehdä tätä hommaa, tätä mikä on meillä ollut rakas harrastus. Me kaksi ollaan aloitettu soittaa samassa bändissä vuonna 1991. 1900. Niin, joo. Niin tässä on hyvä täsmennys. Niin tässä on vähän sillä lailla keretty jo toistemme pieruja haistella. Ja, niin. Ja toiveissa olisi, että saataisiin haistella vähän pidempäänkin. Ja se vaatii vähän sitä menestystä. No onko ne matkan varrella haaveet muuttunut? Mä olen 2002, teillä on kuitenkin tuottu aika nuoria, ne haaveet on ehkä ollut erilaisia. Sitten kun ne saavuttaa, niin eihän se enää tunnu miltään. Miten ne haaveet on nyt muuttunut? Eihän me oltu hädin tuskin nelikymppisiä silloin. Niin, no mutta nyt niin kuin tällä eläkkeelle astumisen kynnyksellä, niin mistä te nyt haaveilette verrattuna siihen? Jotenkin tuntuu, että meidän haaveet on ehkä, onko ne nyt sitten loppujen lopuksi muuttunut? Minä haluan pizzaa, mahdollisimman paljon. Niin, no kaikkea sellaista, mutta tavallaan, että kun jotenkin alusta asti ajateltu, että kun vaan saisi niin kuin tehdä pitkää uraa ja pitää homman mielekkään. Tämä on nyt tosi tylsä vastaus, sori, mutta näissä nyt vaan on. Ei rehellisyys, se ei ole paljon tuollakaan. Teidän kuudes levy, Elephantti, jos näin sen saan lausua. Mieluiten et, mutta menen nyt. Okei, Elephantti. Niin kuin aiemmillakin levyillä, niin ne semmoiset naamalle iskevät, tarttuvat kertosäteet, säkeet on teidän... tavaramerkki. Teillä on jopa tämmönen kertosäen vamma, niin kuin olette sanonut. Niin. Mistä ne nyt sitten suoletaan, ne kertsit? En oikein tiedä, mistä se on. Ei se niin kuin ole mikään semmoinen itsetarkoitus, vaan ne vaan jotenkin tahtoo lipsahtaa semmoiseksi, että jos me tehdään laulua, niin sitten se rupeaa tuntumaan hyvältä. Heti tulee priimaa. Kun siinä on, no joo. Jotenkin, että jos se biisi tuntuu hyvältä itsestä, niin sitten se on meidän mielestä hyvää ja yleensä niissä sit sattuu nyt vaan olemaan vähän tarttuvat kertosäkeet. Ei se ole meidän vika. Se vaan menee niin. No onko sit näin, että teille ja Suomen kansalla sattuu olemaan jotenkin samanlaiset fiilikset siitä, mikä on hyvä kertsi ja hyvä biisi? No
Luultavasti se on näin. En tiedä, pitää kysyä Suomen kansalta. No, levy myi kultaa heti ekalla viikolla, eiköhän niin, se nyt ole kyllä siinä semmoinen kannanotto. Kyllä kansa. Nyt tuli jytty! Niin. Teillä oli oma TV-kanava päivän ajan tässä julkaisuhuumassa. Miten ihmeessä te saitte oman kanavan itsellenne ja miksi? Se oli niin järjetön ajatus, että kun semmoinen mahdollisuus tuli, niin se oli pakko heti tarttua, koska emme oikein tietty, mitä sinusta kanavalla voi tehdä. Me jopa harkittiin hetken, että me olisi tehty oma suora lähetys. Sitten me todettiin, että levyyhtiö oli sitä mieltä, että ei. Otetaan semmoinen 10 sekunnin viile, niin saadaan sieltä. Mutta ei jutut loppunut kesken, vaikka koko päivän piti saada sinne matskua. Ja siellä tuli joku muutama tunti, mitähän siellä oli, joku 4 tuntia materiaalia, joka pyöräytettiin pari kertaa läpi. Itse ei nähty vilaustakaan siitä, me juostiin promohommissa pitkin päivää. Olisitte joku yö-chatin lisännyt, minne voi tekstiviestillä lähettää? Se olisi pitänyt, ensi kerralla. Ja oma happovisahan se olisi tällainen sellainen, että pitää arvata 5 kirjainta jostain ja sitten saa soittaa, niin olisi rahoitettu sillä kato sitten vaikka mitä. Happovisa kuulostaa siltä, että siinä on millaisia kysymyksiä. Mä en tajua tästä mitään, kuinka happopäissään oikein on. Mutta teillä on aina ollut levyillä joku teema, tai tässä viimeisillä levyillä itsetuntoa ja mielenterveyttä ja kaikkea, niin onko tämä elefantismi nyt sitten tämän levyn teema? Joo. Oli mulla aluksi mahtipontiset suunnitelmat, että teksteissä olisi taas joku semmoinen teema, koska se toimi kahdella aikaisemmalla kerralla niin kuin se kärsä ei vaan sanoja sinne tehdessä hyvin. Mutta sitten kaikki ne mun teema-ajatukset rupesi tuntua jotenkin väkinäisiltä, joten jossain vaiheessa todettiin, että hitto, että tehdään nyt vaan hyviä biisejä ja keksitään sille joku teema sitten myöhemmin, ja siitä nyt tuli sitten elefantti. No voiko tässä nyt vetää tämmöisen loppuyhteenvedon, että teistä on tullut se järkäle? 2002 sanoitte, että kaikki muut bändit lopetetaan, nyt te olette se massiivinen, kärsäkäs elefantti. Aika vanhoja ja lihavia aletaan olla, niin kyllä se... Te olette lihavia ja massiivisia. Kyllä se sikäli osuu. Ollaan lopetusvuorossa kohta.